piste. Vaihto 2-1. Kolme, yksi. Net pallo, 3-1. Neljä, yksi. Viisi, yksi. Vaihto 2-5. Kolme, viisi. Vaihto 6-3. Seitsemän, kolme. Vaihto 4-7. Häri. Vaihto 8-4. Yhdeksän, neljä.
Piste. 10-4 eräpallo. Erää Äijänne 11-4. Äijänne johtaa 1-0. Mä sanoin, että 5 sekuntia. Toinen erä, Äijänne johtaa 1-0. Se oli oikein, mun mielestä pikappi siellä aikaisemmin. 1-0, vaihto 1-0. Kaksi nolla. Vaihto 1-2. Vaihto 3-1. Väärin. 4-1.
Vaihto 2-4. Vaihto 5-2. Vaihto 3-5. Neljä, viis. Väri. Vaihto 6-4. Rataletpallo, 6-4. Oikealta. Vaihto 5-6. Tasan 6. Seitsemän 6. Kahdeksan 6. Piste, vaihto 7-8. Väri, vaihto 9-7. Anna pisteen, sä et päässyt alta pois. Vaihto 8-9. Paljon.
Vaihto 10-8 eräpallo. Väärin. Erä Äijänen 11-8, erät 2-0. Pitää mennä jo kentällä. Tulee muuten warning. Äijäni ottaa 2-0. 0-0. Piste. Vaihto 1-0. Pallo 1-0. Vaihto tasa 1. Kaksi yksi. Vaihto tasan 2. Katalet pallo. Tasan 2. Ei ollut ihan riittävän hyvä lyönti ja ei ollut ihan kulmas asti. 2-2 oikealta. Out. 3-2.
Vaihto, tasan kolme. Neljä, kolme. Viisi, kolme. Kuusi, kolme. Seitsemän, kolme. Pallo. 7-3. Kahdeksan, kolme. Yhdeksän, kolme. Kymmenen, kolme, ottelupallo. Äijänen 11-3, ottelu 3-0.